Terve, tässä Sipilän Juha. Näiden uusmaalaisten ehdokkaiden avulla laitamme Suomen kuntoon. Muista äänestää. Korjaamme yhteistä taloa ja torjumme laman yötä jo taivaalla. Olen Antti Kaikkonen, keskustan kansanedustaja 3. kautta ja 4. haussa. Suomi kuntoon, Suomi kuntoon. Terve, Kantola Iikka Nurmijärveltä. Keskustan nuorten ehdokas Uudenmaan vaalipiirissä ja mun tärkein teema on työ ja yrittäjyys. Olen Anne Berner, yrittäjä Uudeltamaalta. Olen Lauri Hoitto. Olen ehdokkaana Uudenmaan vaalipiirissä. Hei, olen Matti Vanhanen, entinen pääministeri ja kansanedustaja, nyt Lauri ja Kemppi Uudenmaan. Itsekyys on voiton pyyntiä. Olen Eeva Jola Espoon Laurinlahdesta. Olen ammatiltani yrittäjä ja koulutukseltani ekonomisti. Suomi kuntoon, Suomi kuntoon. Moi kaikille! Mä olen Anmari Kemel, keskustan ehdokkaana Uudeltamaalta ja Espoosta, kauppatieteiden maisteri ja oikeustieteen ylioppilas. Suomi kuntoon. Johannes Hirvaskoski, Vantaalta, perheellisä keskustan valtuustoryhmä. Minkälainen kuntapolitiikko ja opettaja? Hei, olen Marit Rantsilantia, ammatiltani lääkäri, kirkkonummelainen ehdokas ja haluan uudistuksia, mutta niitä pitäisi tehdä ihmisen ehdoilla. Mä oon Outi Lankia, ympäristötieteilijä Porvoosta. Mä oon Lähimmäläisliiton yhdistyksen puheenjohtaja ja kaupungin valtuutettu. Mirko Karjalainen ja asun Vantaalla Tikkurilassa. Olen Päivi Viro, koulutuksesta terveydenhoitaja, työskentelen etsiäisnuotuksessa sairaanhoitajana. Asun Vantaalla. Näkyy valoa, kun yhdessä tehdään. Olen Sari Metsäkivi Vihdistä, siellä kunnanvaltuuston jäsen ja kunnan hallituksen jäsen. Ammatiltani olen opettaja, olen toiminut pitkään lukiossa, sen jälkeen peruskoulun ala- ja yläluokilla ja nyt opetan maahanmuuttajalapsia Karttilassa. Mä oon Jasi Kuokkanen, ehdokas Vantaalta, keskustan Uudenmaan piirin varapuheenjohtaja ja keskustan Vantaan puheenjohtaja. Nyt ekaa kertaa ehdolla. Tervetuloa! Laitetaan Suomi kuntoon yhdessä Nina Naskalin Inno Suomella. Itsekyys on voiton pyyntiä. Moi! Olen Katariina Kemppainen, espoolainen äiti, kauppatieteen tohtori ja työskentelen tällä hetkellä Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulussa tieteen ja palvelutalouden laitoksella. Suomi kuntaan, me pannaan Suomi kuntaan. Okei, olen Alpo Rusi ja koulutukseltani valtiotieteen tohtori ja viimeinen työpaikkani 5 vuotta suurlähettiläänä Bernissä. Sitä ennen 2 vuotta yleiskokouksen puheenjohtajan neuvonantajana New Yorkissa. Olen Juhani Siiveräinen, tänään 62-vuotias pienyrittäjä. Olen Maritta Savolainen, Espoon ammattioppilaitoksen ohjaajan ammatinopettaja kohta 30 vuotta ja asun Länsi-Vantaalla. Olen asukasaktivisti ja Hyväksynnän puheenjohtaja siellä, että tästä ollaan koulutustekniikasta ja tällaista.